aamupäiväs iloinen. Nukuin siis ihan sikapitkät yöunet. Nukuin 12 tuntia. Mä en kestä kuin keltaiselta. Mun hiukset näyttää tässä kamerassa. Siis onhan siellä tuollaista keltaisuutta kyllä siis. Ne näyttää tässä valossa. Ne näyttää tosi keltaiselta ja ne on keltaiset, mut mä en nyt sille asialle tee mitään. Kyllä ne siitä. Joku 3. päivä on valmiit. Ja ei noin kellaiset. Mä istutaan lattialla, koska mulla ei ole vielä pöytää. Ja tässä on mun tuoli. Mä voin istua siinä tuolilla, koska mun peili on tossa. Kun se on siis tolleen tossa tommosen jakkaran päällä. Niin ei voi ihan vielä niinku istua tossa tuolilla. Mutta se on tässä muuttumassa kyllä niinku muutaman päivän sisään. Mutta siis hei, tänne YouTubeen myös, koska en oo siis tehnyt videoita tänne varmaan yli puoleen vuoteen. Joten ajattelin aloittaa täälläkin nyt sitten tälleen ihan puhtaalta pöydältä. Ja vähän niinku uudestaan. Ja siis tarkoituksena on tänne tehdä siis pidempiä just tämmösiä niinku vlogivideoita ja semmoista settiä. Koska siis kyllä mä teen niinku TikTokiin ja IG:seen noita TikTok-videoita ja Instagramin reelissä ja tällaisia. Ja ne on niinku lyhyitä ja tosi semmosia intensiivisiä, tiiviitä poosteita niinku päivistä. Mutta se, että tekee sitä niin YouTubeenkin, niin saisi tiettäkö enemmän siitä päivästä sitä sisältöä talteen. Ja sit vähän semmoisella rennommalla, koska niin kun, noit tulee editoitua kyllä niin kun, tosi silleen paljon noita TikTok-videoita. Tai silleen ei nyt paljon niin kun, siinä mielessä, että ne olisi mitenkään niin kun, hirveän työläitä tehdä. Mutta silleen niissä on oikeasti, kun päivän klippeistä on se 3-5 sekuntia per klippi. Mä oon nyt alkanut taas tekemään niitä voice-overeita päälle. Niin ei siinä ajassa, mitä se kestää. Maks ehkä 2 minuuttia se video. Niin ei siinä ajassa ehittiin, etteikö kertomaan siitä päivästä kauheasti. Mä en tiedä, näettekö sitä, mulla on täällä tämmönen punainen piste. Mulla on siis imusolmuke täältä jotenkin. En tiedä, se on jotenkin turvannut tai jotain. Ja mitä mulle sanottiin siitä, että se on niinku joku bakteeri tai jotain. Mä olin siis vähän sitten vasta niinku kipeä, että se on ehkä todennäköisesti siitä tai jotain, että pitäisi muistaa juoda vettä enemmän. Ja siis mä kyllä juon vettä päivässä ihan silleen niin kuin mielestäni ihan hyvin, mutta nyt on taas ehkä viikon ajan jäänyt silleen vähemmälle se. Mulla on siis semmonen Stanley Cupista tämmönen Dupe-versio, niin semmonen tulee juotua kyllä niin kuin yleensä melkein joka päivä tyhjäksi. Mutta nyt on kyllä jäänyt taas just niin kuin viikon 2 aikana jäänyt, niin mä epäilen, että on ollut siitä, että ei saa tarpeeksi vettä. Mutta voi olla myös siitä, että olin vasta kipeänä. Mut joo, tosiaan mä hankin uuden kameran. Tai siis elämäni ensimmäisen tällaisen niinku pienemmän kameran, millä just kuvaan näitä vlogeja. Koska jotenkin, en mä tiedä, mun mielestä on kivempi tälleen niinku kuvata ihan kameralla kuin se, että kuvaisi puhelimella YouTubeen, koska mä tykkään editoida YouTube-videot koneella. Ja muutenkin mä oon nyt alkanut myös editoimaan mun TikTokia koneella. Mutta silti jotenkin, tiedättekö, puhelimesta kun siirtäisi koneellinen materiaalit, toki sekin onnistuu, koska on niinku Mac ja iPhone, niin se tietojen siirtäminen on tosi easy ja helppoa ja näin poispäin. Mutta silti jotenkin tälleen kamerasta suoraan, kun saa vaan niinku piuhalle, niin se on vaan niinku helpompi jotenkin mulle. Ja onhan se kivempi sitten, että kuvaa, niin sit puhelin on tälleen niinku saatavilla helposti. Tykkään tästä, tää on paljon jotenkin. Tuntuu sille oikeesti, että tekee YouTube-videoa kuin se, että kuvaisi niinku jotain muuta. Koska mulla ainakin käy helposti se, että jos mä oon aloittanut puhelimella kuvaa YouTubeen vlogia, mä oon sitäkin yrittänyt tehdä niin kuin monta kertaa tässä, niin sit se on usein just mennyt siihen, että mä oonkin siirtänyt sen sitten, että oikein mä teinkin TikTokiin, koska jotenkin tällä puhelimella vaan on helpompi kuvata niin kuin tiittikö tälleen, kuin se, että kuvaisi kokonaan tälleen ja höpöttelisi. Niin senkin takia, että tää kamera oli semmoinen sijoitus, mihin mä halusin, koska jotenkin itselle sitten tehdä se, että hei, sä kuvaat nyt niin kuin YouTubeen. Voi niin kuin samalla tässä vaikka niin kuin päivän aikana kuvata myös sinne TikTokiin sitä videota, jos siltä tuntuu. Mulla on tässä tänään, mun pitää vastaa ainakin yhteen sähköpostiin. Siis kun mä muutin Mikkelistä Savonlinnaan, niin Mikkelissä niin kuin Länsi-Savo, eli siis Mikkelin niin kuin lehti, otti mun yhteyttä, että hei, että he haluaa tehdä musta juttua. Ja sitten tässä oli tää muutto, niin sitten mä siirryin niinku toiselle alueelle. Mutta niin sitten Länsi-Savolta sanoi mulle, että hei, että myös Itä-Savo oli kiinnostunut susta. Että hekin vois tehdä susta sen jutun. Niin nyt mulla on ottanut yhteyttä sitten Itä-Savo muhun sen jutun tiimoilta, mitä ne haluaa tehdä musta. Niin siis jotta nyt Itä-Savolle se juttu, niin he haluavat tehdä musta siis lehtihaastattelun. Mutta se sama juttu, koska he voi tälleen kommunikoida, koska ovat niinku samaa organisaatiota, mutta sitten kuitenkin niinku vähän eriä.
sama lehti, mutta eri alueen jutut, noin tiivistettynä. Niin he voi sitten niin keskenään vaihdella niitä juttuja, niin mun käsityksen mukaan se tulee nyt niin Itä-Savolle se juttu, mutta myös Länsi-Savolle, koska kumpikin oli kiinnostuneita jutusta, mutta kun olen täällä, niin sitten se tehdään tälleen. Niin kun tekevät yhteistyötä tämän jutun tiimoilta. Mutta siis se juttu käsittelee mun koulunkäyntiä, koska mun koulunkäynti ei ole mennyt ihan semmoista tavallista polkua. Itse asiassa Länsi-Savo oli nähnyt sen mun TikTokin siitä, kun mä tein TikTokin, että pääsin 21-vuotiaana peruskoulusta ja sitten hain lukioon. Niin ja pääsin lukioon myöskin, että olen nykyään lukiolainen. Niin olivat kiinnostuneita siitä, että mikä se mun polku on ja miten mä oon päätynyt tällaiseen. Ja sitten Länsi-Savo teki myös jotain tällaista suositut mikkeliläiset sobettajat, niin semmoista listausta, mihin haluavat myös listata mut siihen. Joten sellaista. Niin mun täytyy vastata siihen, että mikä päivä mulle nyt käy. Mä sanoin, että mulle käy tiistai, tänään on siis maanantai, että mulle käy tiistai tai perjantai, niin mun täytyy nyt vähän katsella mun kalenteria, että mitä mulla oli kaikkia muita menoja, koska elämä on kiireistä, vaikka ei tälle uskoisi. Elämä on kiireistä ja mä tykkään siinä, että elämässä tapahtuu ja on kiirettä. Tää on sitä, mihin mä olen halunnut elämäni viedä, joten olen hyvin iloinen tästä, että minusta ollaan kiinnostuneita. Ja totta kai mä haluan kertoa sen mun koulun polun, että mikä se on ollut, koska se ei tosiaan ole ollut oikeasti yhtään samanlainen kuin kellään muulla. Niin joo. Silleen teille tiivistettynä, että mä kävin 9-luokkaa 5 vuotta ja siinä matkalla tapahtui kaikenlaisia asioita, niin sille on syitä, miksi se on kestänyt niin kauan ja näin poispäin. Ja sitten siihen juttuun myös liittyi niin se, että he oli kiinnostuneita siitä, että miten kun on saanut tosi nuorena ahdistuneisuushäiriö diagnoosin, että miten se on vaikuttanut elämään ja miten sen kanssa on ottanut elämään ja miten se on vaikuttanut opiskeluun ja sellaista juttua. Mutta tuun kyllä varmasti kertomaan siitä sitten ainakin ehkä Instagramissa ja TikTokissa sitten siitä jutusta sitten, kun se joskus ilmestyy. Mutta jotenkin ihan sikasiistiä. En olisi ikinä uskonut sitä, että menen lukioon tai se, että ikinä koskaan saatte peruskouluakaan valmiiksi. Näin poispäin. Tai se, että ketään kiinnostaisi se. Et mulla on aina ollut sellainen tunne, että mua pidetään jotenkin niin aliarvoisena niin kansalaisena, koska mä en ole hoitanut peruskoulua niin silleen samaan tahtiin kuin muut. Nyt mä oon pidetty jotenkin semmoisena B-luokan kansalaisena tai silleen. Vaikka eihän se nyt tietenkään ole silleen, mutta jotenkin se on ollut vähän semmoinen, ei nyt ehkä häpeällinen juttu, mutta semmoinen, että mä en ole kauheasti siitä puhunut ihmisille ja näin poispäin. Toki ihmiset on siitä tiennyt, niin kuin läheiset ja ei niin läheiset ihmiset, mutta kuitenkin, että siitä on joutunut aina mainitsemaan, jos joku on kysynyt, hei, miten sun opiskelut ja mitä sä opiskelet ja tälleen. Niin sitten joutunut aina sanoa, että mä en ole käynyt peruskouluakaan loppuun, että se on vielä kesken. Niin sitten ihmiset saattaa sitten jatkokysymyksen tai sitten ei puhu mulle enää ollenkaan. Mutta ehkä tostakin voisi tehdä jonkun storytime-videon. Nyt lähtee testiin tää aprikoosi. En ole siis aikaisemmin maistanut mitään Red Bull. Tuli tosta joulukalenterista 1 päivä, niin lähtee tänään kuulkaa testiin. Tässä on siis aprikoosia mansikkaa. Mä en ihan kauheasti tykkää mansikan niin mausta, mutta tää on vähän semmonen metsämansikkamainen, niin tää on ihan ok. Ei kyllä mene mun lemppareihin tää kyseinen Red Bull. Hyvää huomenta. Olen aika iloinen, paitsi että nyt ei ole enää edes aamupillaan. No se on 4 minuuttia vai 12, että kyllä se on vielä aamu. Siis olen opiskelemassa tässä. Mulla on täällä tämmöstä tulevaisuustehtävää pitäisi aloitella, mutta on jotenkin vaikeaa. On vaikea ajatella, niin kuin tiedättekö, jonnekin 4 vuoden päähän tai 3-4 vuoden päähän ja vastata kysymyksiin silleen ihan kun niin kuin ne asiat olisi tapahtunut jo. Niin on jotenkin kaikki tämmöiset tulevaisuustehtävät on vaikeita. Tiedän kyllä itse, että sit kun aloittaisin vaan kirjoittaa, niin kyllä sitä juttua tulisi, mutta en ole vielä saanut aikaiseksi sitä ensimmäistä ajatusta, että mitä kirjoitan tohon. Tää on tällainen, kun mä oon aloittanut siis ihan muutama viikko sitten. Noin 3-4 viikkoa sitten nämä lukio-opinnot. Ja tuo meidän hallitus tykkää leikkailla näistä kaikista asioista, niin opintotukihan on siis lakkautettu minun osalta. Mä sain ihan siis 3 viikkoa sitten myöntävän päätöksen Kelasta, että mä saan opintotukea vuoteen 2028 toukokuulle asti, silloin kun mun pitäisi valmistua. En mä saakaan. Ja sen olisi pitänyt siis alkaa vasta niin kuin ensi vuoden puolella. Mä toivon, että mä saan Kelasta myöntävän valtion lainatakauksen opintolainalle, että mä voin hakea opintolainaa.
koska mun tilanteessa oikeastaan mikään muu ei ole mahdollista, koska mulla on soitettu viime viikolla, että mä en ole enää työllisyyspalveluiden asiakas, koska mä olen täysipäiväinen opiskelija, niin mulla ei ole työnhakuvelvoitetta ja plus mä en saa töitä, koska mulla ei ole minkäänlaista työkokemusta ja mä olen valmistunut vasta peruskoulusta tänä vuonna. Ja mulla ei ole myöskään mitään tutkintoa millekään, että mä saisin mitään töitä mistään, koska mulla ei ole työkokemusta eikä minkäänlaista koulutusta. Ja mun asteenpesukone pitää aivan älytöntä meteliä tuolla taustalla. Joten voin sanoa, että ei ole niinku helppo. Ja muutenkin tässä tilanteessa, kun elää tai on elänyt sillä, että saa asumistukea ja toimeentulotukea. En ole edes saanut siis siitä työttömyyspäivärahaa vai mikä se on, koska ei ole sitä koulutusta ja on alle 25. Niin mä sanon, että rahat on silleen aika vähissä ollut ja tulee olemaan. Ja nyt kun leikataan tommonen opintotuki, toki mä en tiedä minkälaista elämä on ollut sillä opintotuella, koska mä en ole ikinä saanut opintotukea enkä tule ikinä saamaankaan tällä menolla. Niin joo, että kyllä tää pistää vähän miettimään, että mitä tässä elämässä pitäisi tehdä toisin. Itsehän tässä ei voi kuin yrittää parhaansa ja näin. Ja kun en varmasti ole ainut tämän tilanteen kanssa. On varmasti ihmisiä, kenellä menee paljon huonommin ja opiskelijoita, joilla menee paljon huonommin, mutta silti ärsyttää tämmöinen.